Nyt on kaikkien aikojen jouluarvonta. Rockway ja Motorola yhdessä tuo takaisin Rockway joulukalenterin, jossa arvotaan jouluaattoa asti joka päivä yksi kappale näitä Moto G14 puhelimia sekä yhden kuukauden rockway.fi lahjakortin. Motorola Moto G14 on huippuloka Android-puhelin, josta löytyy esimerkiksi uskomattoman terävä 6,5 tuuman näyttö sekä Dolby Atmos stereokaiuttimet, joiden avulla pystyt vaikka käyttämään rockway.fi-palvelua missä vaan huippulaadulla. Puhelimien lisäksi me laitetaan mukaan voittajille tää Rockway-lahjakortti, jotta säkin voit oppia soittamaan missä vaan ja milloin vaan. Osallistu päiväkohtaiseen arvontaan joulukalenterin jokainen päivä osoitteessa rockway.fi/joulukalenteri. Onnea matkaa!